Koppia liikkeellä. Koppi aukeaa. Hyvin sieltä kiihdyttää keskeltä. Pardus sen sisäpuolelta Naja, ja Naja ottaa kartaisemmin tässä johtopaikan ja pitää myös sen. Sen rinnalle nousee Arctos, kolmantena Tigris. Nyt Arctos johtaa, Naja toisena, sitten Tigris, kolmen Sigrid ja Pardus. Kolmas kartassa Naja yrittää sisäkautta ohittaa Arctosta ja taitaa onnistua siinä. Onnistuikin, Arctos vielä toisena, kolmanta Tigris, sieltä tullaan tiukkaa kamppailua loppusuoralla. Maalissa ensimmäisenä Naja. Hei, onneksi olkoon. Kiitos. Loistava suoritus. Miltä nyt tuntuu? No, tämä oli aika jännää kyllä, että kun omat kasvatit vastassa ja enemmän omien kasvattien puolesta jännitti kuin oman koiransa puolesta. Että. Mutta ehjänä kaikki maali, se on hyvä. No just näin. Ja hei, ensi viikon loppuna sitten Suomen mestaruus finaaliin. Miltä se tuntuu? No, tässä, kun pääsi kolmen alkuerän skabaan, niin se alkaa tuntua jo ihan kilpailulta. Tosi hyvä. Kiitos vaan kaikille, jotka ilmoitti koirat tähän skabaan. Että saatiin kunnon finaali nyt, että onnea kakkos- ja kolmos alkueriin. Just näin. Omille kasvateille. Juuri näin. Hei, kiitos Arto, ja nyt ei muuta kuin jäähdyttelemään. Kiitos.